No mitä Roosa? Kieli poskessa, vaan ei pissat housussa. Sanna, No? tiedätkö mikä on se kammottava tilanne, kun kaikki mautot eli mopoautot räjähtää? Se on suuri jonnettomuus. Yrität sä saada pissiin housuuni vai? Entä mikä on maailman nopeiten pyöräilevä hälytysajoneuvo? No. Ambulance Armstrong! Montako vitsiä kestää? Tää alapohja kestää kyllä. No, mitä tulee Runebergin pyllystä? No Runebergin torttuja! Eli lipstickmafia.fi kautta kauppa. Sieltä voi käydä shoppailemaan, tai ainakin kannattaa käydä tutustumassa. Mitä tarkoittaa Lipstick Mafian naurulihasretriitti? Niin, ketäs meillä siellä nyt sitten on siellä naurulihasretriitissä, kun me on luvattu, että siellä on paljon asiantuntijoita? No minä olen asiantuntija esimerkiksi siinä, että jokainen vagina on kaunis ja hyvän tuoksunen ja miten sitä osaa vaikka koskettaa ilman käsiä. Lihaksieni lisäksi retriitissä esiintyy. Sinun lihaksiesi lisäksi retriitissä me esiintyy muun muassa seksuaaliterapeutti Minna. Aivan ihana tyyppi. Ja kun hänen kanssaan puhuu vähän aikaa emättimestä, niin siitä voi puhua kuin leivasta. Aivan. Niin, mulle aika monella on se, että minkä takia ne lantiopohjaa lihastreenit jää tekemättä, että paitsi että ne on tehty aika tylsäksi, meidän tavoitteena on se, että se ei ole tylsää, ja myöskin, että se ei lähde siitä, että no nyt on pillu pilalla, nyt täytyy jumpata, vaan että meillä on kaikilla aivan mahtava vagina, ja sitten tulee elämästä vielä hauskempaa, kun keksitään tapoja vähän sitä puristella. Jotenkin saa kaiken, että oi tuollakin on lihasta ja tuolla ja tästä tuntuu vielä parempalta. Niin mä luulen, että se on aika monelle semmonen niin vähän semmonen hollow grave, niinku musta aukko. Et sä et oo ehkä ihan tutustunut ja sit saattaa tuntua oudolta, että ai täällä on tämmösiä poimuja. Mä yritin nuorempana tehdä sitä bussipysäkillä puristellaan. Musta oli aika tylsää. Eikä sitä paitsi mä en huomannut hyötyjä. Ei se ollut tehokasta. Aivan. Mut sit nyt kun on opetellut ja löytänyt ne tehokkaampia tapoja, kuten vaikka vaginan painonnosto, niin sit on huomannut, että Vai seksiä?